Tervetuloa uuden videopariin ja kuten tuosta otsikosta nyt osaa lukea, niin mä menen ostamaan Bemarin. Tää tuli niinku ihan yllättäen, että mä menen nyt tänään illalla niinku hakemaan sitä. Mä sanoin Inkalle, että mä käyn hakemaan postista paketin. Mä olin eilen puhunut, että mulle tulee toi uusi jäähdetti tuo chaseri, että mä käyn hakemaan tyyliin sen, mutta oikeesti mä en mene sitä hakemaan. Mä menen tonne pari kilsan päähän, ja tosiaan tän kaverin piti tulla ihan vaan Lahdesta sen kaverin luokse tänne Mäntsälää, ja mä laitoin sille viestiä, että hei, mä voin ostaa samalla reissulla ton auto pois. Mennään nyt yhdessä, ajetaan tonne ja käydään katto, mikä kulkimessa siellä on. Tässä joka Bemari-pojan märkä unelma. Ai. Hetkäähän mielipidettä vähän alle, että miltä näyttää. No niin, nyt on tosiaan kaupat väännetty ja tehdään nyt sillä, että laitetaan siihen tuija-aidan taakse toi Bemari-roffi. Ja sitten sieltä äijät jatkaa tolla Bemarilla eteenpäin. Mä otan avaimen ja mä menen sisälle ihan kuin mitään ei olisi tapahtunutkaan. Ja viimeisiä mutkia. No niin, siihen jäi toinen Bemari oottelemaan ja siitä otetaan Bemari tohon reunaa parkkiin. Ja sit mä ajan ton Crownin tonne pihalle ja menen sisälle. Mä en tiedä paljastuiks mä, menikö auto liian lähellä. Mä jätin siihen nyt valot päälle, kuka ei törmää siihen. On vähän ahas tää kohta. Sori naapurit. Mut mä ajan nyt tän auton tohon keskelle. Siinä on meidän hieno aqua. Noin. Ja sit sisälle. No niin, nyt kävellään tuohon Crownille. Inka, silmät kiinni. Oi, anteeksi. Anna. Tätsäkka. Laita, kun mennään tänne Crowniin toiseen. Avaa sille. Oota, No niin, siinä on sun kesäauto. Oota nyt, miten sä sait sen tähän? Onks tää joku vitsi? Saanko mä mennä kattoo sitä? Saat, sä voit mennä aijalle. Mä voin mennä sisään. Et oikeesti. Hopeeta. Onks tää joku... Niin, siellä on avaimet virtaa. Ei se on maalattu vielä. Tuoksuukin on samalle vielä. No niin, se on taas kotona. Eli ne, jotka ei ole tietoisia, niin tämä auto lähti meiltä silloin pari kuukautta sitten, olisiko about. Se oli mun jäljiltä ollut ihan purettuna siis osiin ja se oli jäänyt keskeneräiseksi ja ei ollut aikaa tehdä sitä ja mä myin sen eteenpäin. Ja nyt kun se auto valmistuu ja siitä oli jotain kuvia tuolla Instagramin MyStoreissa uuden omistajan toimesta, tuli sitten puheeksi, että kun toi auto tulisi mahdollisesti myyntiin ja mä ostan sen takas. Tässä on semmoinen ongelma. No? Mä en oo ajanut vasemmalta enkä manuaalilla yli 2 vuoteen. Sä voit mennä ajella. No niin, nyt on uusi aamu ja mä eilen illalla Benkulle lupasin, että silloin yllätys aamulla. Niin käydäks kattoo mikä yllätys siellä on? Joo. Benkku? No.
Mitä sä ajattelet, mikä se yllätys voisi olla? En tiedä yhtään. En. Mennään tonne autotallille päin. Tykkäätkö? Tykkään. Joo, kyllähän se huomasi, että ihan ihmeessä oli ja kyllä tykkäs ja sen verran mitä tietää, niin kyllä Benkulla on ollut ikävä kans, kun se on mennyt tosta. Ja Benku oli tosi pieni silloin, kun se oli vielä ajokuntoinen meillä. Tää on niin mun tuuri. Mulla on sovittu tänään, että auto menee maalaamolle ton etulokarin maalaukseen ja sitten takaluukun maalaukseen. Ja täällä on nyt niinku lunta tullut. Päätiet on märkiä, mitä mä katsoin kelikameroista, mutta mun pitäisi nyt päästä sinne päätielle. Ei ku kokeilemaan. Se siitä kesäautosta, huhtikuu ja lunta vaan tulee. Voi olla tommosella skuutilla vähän vaikeampi tällaisella kelillä ajella. No niin, perille asti turvallisesti saavuttu ja tätä videota on tosiaan mahdollistamassa Espoon Autokodiservice Oy. Ja mulla Chaserin takakylki kävi täällä fiksattavana. Breviksen ylimaalaus onnistui täällä ja nyt tulee tän Bemarin etulokari ja sitten toi takaluukku maalattavaksi. Ja erityisen isot suositukset äijille ja jos kaipaat jotain maalaushommia, korihommia, niin tosiaan täältä Espoon Juvan Malmilta onnistuu. Isot suositukset tänne. Eli tää takaluukku haetaan koriväriä tosta ja sitten tää etulokari on eri värinen, niin siihen tulee kans sitten samaa väriä kylkeen. No niin, tosiaan tiistaina mä toin ton Bemarin tohon maalaamon puolelle ja äsken mä sain viestiä, että se olisi niinku valmis. Nyt on torstai ja mä annoin näitä 2 päivää aikaa tehdä ton, niin katsotaan auto läpi sitten yhdessä, että miltä näyttää. Eli toi etulokari siitä maalattiin ja sitten takaluukku. Takaluukku on viimeksi ollut 7 vuotta sitten värissään tai enemmän ruosteessa. Ja tän luukunhan mä tosiaan hommasin silloin aikaisemmin toiselta harrastajalta ja nyt kun tää auto laitettiin nyt tän edellisen omistajan toimesta nippuun, niin siihen vaihtui se luukku. Ja olihan se aika rapsakka, mitä kuvia mä sain, kun nämä äijät rupes maalaamaan tätä, mutta kiitos siitä, että sai sen tähänkin kuosiin. Lokari sai kans tosiaan uuden värin päälle ja samalla seivattiin tosta se vilkun aukko, koska tää on Saksan tuonti joskus, niin tällä puolella ei oo, niin se on sitten samalla tosta poistettu, kun ei tuu tohon lokariin sitä vilkkuu. Nyt kelpaa Inkan ajella. Juvan Tasku 3 tosiaan löytyy täältä Espoosta, Juvan Malmilta, olkaa yhteydessä. Minä kiitän, kun katsoit tämänkin videon. Heittäkää ihmeessä kommentti alle, jos jäi jotain mielen päälle. Ja me nähdään taas viikon päästä lauantaina, ja se on tältä erää. Morjens!